Viides teemani on ehjä ihminen. Talouskriisin seuraukset koskevat raskaasti monia. Väärän politiikan virheistä ovat saaneet maksaa tavalliset kansalaiset. Välittäminen ja auttaminen ovat meidän kaikkien velvollisuus, yhteiskunnan, sinun ja minun. Meidän on ymmärrettävä talouskriisin mukanaan tuomat sosiaaliset seuraukset. Viisasta politiikkaa on se, että huomio kiinnitetään hyvissä ajoin riskiryhmiin. Haavoittuvia on yhteiskunnassamme kaiken ikäisiä. Erityisesti Euroopan nuorison tilanne on katastrofaalinen. Rahoitus- ja talouskriisin takia nuorisotyöttömyys on jo yli 23%, kriisimaissa yli 60%. Työtä tai koulutuspaikkaa vailla on 7,5 miljoonaa eurooppalaista nuorta. On kiire taata heille laadukkaita koulutus- ja harjoittelupaikkoja. Lääkkeeksi ehdotettua nuorisotakuuta ei saa käyttää tilastojen kaunisteluun. Nuorisotyöttömyyden onnettomat vaikutukset jatkuvat pahimmillaan useiden sukupolvien yli. Perheen perustaminen lykkääntyy ja elämän hankinnat siirtyvät. Katkonainen työura kolhii myös lapsia. Kansalaisten oman talouden kiikkeryys vaikeuttaa koko Euroopan elpymistä. Yhteiskunnassa kaikki vaikuttaa kaikkeen. Minun Euroopassani ihmisten syrjäytymiselle on nollatoleranssi.